Heipä hei arvoisa YouTube! Nyt, kuten minä aikaisemmassa videossa jo lupailin, olisi makutesti, mutta mikäs muu kuin tämä savuporo juustokeitto. Se täytyy syödä tänään, koska siinä on tänään viimeinen päivä 10.1. Jotenka avataan se ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Olisittekohan te tossa niin kuin just silleen hyvin? Viime videolla kun te olette siinä, niin mun piti kyllä editoida ääniraitaa, koska toi jääkaappi piti siinä aika muista surinaa, mutta katotaas miltä se nyt sit tulee näyttää. Juustokeitto, tää on tämmöstä vähän paksumpaa tässä heti. Laitetaan tonne. Mä en halua maistaa sitä vielä, mä haluan tätä vain sellaisena kuin se kuuluukin olla. Jaha, nyt se valuu tuolta väleistä. Meidän pitää katsoa, kauan tän pitää olla tuolla mikrossa. Tuossahan tuo merkintä on. 2,5 minuuttia 700 wattissa. Mulla taisi jopa olla tämä 700 wattinen, tämä Matsui Mikro Auschwitz. Näytän. Niin. 2,5 minuuttia. Nyt alkoi skurinat. Noin. Siellä se nyt sitten on. No tohonkin meni. Nyt mä maistan sitä vähän. Okei, ehkä joo. Ihan jepa. Suolassa se ainakin on. Mutta joo, palataan kohta sitten kun pääsen tuohon pöydälle syömään sitä. No niin, nyt minä olen tälleen ihmeellisesti taikamaisesti siirtynyt joka tapauksessa tähän ruokapöydälle. Täältä se nyt sitten näyttää. Otan tuommoinen tuosta vähän sivu. No niin. Sekoitetaan sitä vähän sen. Se on nyt tuon sen 2,5 minuuttia ollut tuolla Mikro Auschwitzissä ja ja täällä hirveästi, nämä on aika pieniä nämä palat niin kuin näkyy. Mä en tiedä miten se tarkentaa, kun tää on nyt vähän jännässä asennossa. Katsotaan, että mä en peitä mitään mikrofonia. En ilmeisesti peitä. Joo, tämmöstä mössöä. Otin sitten vielä leipäpaloja ja tottahan toki maitoa. Joo, ei kai tässä, onko tää nyt liian kuumaa? Vähän sekoitellaan. Nää Saarioisen keitot on ihan oikeesti todella hyviä ollut. Kyllä ne äidit jotain osaa siellä tehdä. Tämmöstä mössöä en ole kyllä eläessäni syönyt aikaisemmin. Että juustoa ja riistaa. Niinkö se sit on? Mut maistetaan. On kuuma. Tuoksu tässä on semmonen hyvä. Keittomainen. Tulee joku kesäkeitto. Semmoinen, ei siis tämmöinen kasviskeitto, mutta siis joku semmoinen kesäinen keitto tulee niin kuin tässä tuoksuu. Velli. Mutta miksi olisi kesäistä, sitä mä en tiedä. Se on niin kuuma, että mä oon niin herkkä hipiä myös. Ei sovi yhteen kuuma ja herkkä hipiäisyys. Näyttää, kun mulla olisi nenässä joku valkoinen juttu, mutta mulla on tossa toi hemmetin tuo, niin tekee tommosia ihmeellisiä laineja tähän kuvaan, mutta tehköön kyllä me tämä soppa tästä syödään.
Joka tapauksessa. Johonkin ylös siinä jotain menee, mutta menkö? No, ehkä voisi olla vähän enemmän suolaa. Voisi ehkä toimia, jos sinne laittaisi margariinia. Sekoittaisi joukkoon. Jotain semmoista tarvii. Vitsi vielä, kun se on kuumaa. Mutta tehdään tällä tavalla, että laitetaan tää mun leipä. Niin tehdään niinku elokuvissa. Kastetaan se tonne. Vähän enemmän. Noin. Toimii. Toimii. Eli on. Miksi mulla on pipo päässä? No kun täällä keittiössä on todella todella kylmä. Mulla on ikkuna tossa ollut koko ajan auki. Siis täällä on todella kylmä. Mutta hämmätin keitto ei tahon jäähtyä. Eli ei tän varmaan tarvitse 2,5 minuuttia olla tuolla mikrosiksista. Mikrossa. Niin. Vähempikin riittäisi, juu. Nyt sitä alkaa uskaltaa jo syömään niin kuin vähän normaalisti. Ei tarvitse pelätä, että huulet palaa. Täällä niin kuin oikeastaan ei ole niin kuin mitään isoja lihapaloja tai perunoita tai mitään, niin sinne voisi pieniä tämmöisen voidellun leivän paloiksi ja sillä syyä. Miten mä muuten nyt teenkin? No, mihin mä teet laita? Olkaa siinä teline puulla. Noin. Tehdään tämmöstä pullamössöä. Noin. No tää on vähän isompi leipä. Ei sen olisi tarvinnut ehkä olla näin iso leipä, mutta anyways. Nyt se varmaan vähän jäähtyykin paremmin toi. No se on kiva, että sinne niinku tulee jotain. Ettei se on vaan tota lientä. Juu, kyllä. Tumma leipä voisi toimia vielä paremmin. Joo, siis tää on niinku joku juusto. Niin, no joo, kyllä tässä varmaan on niinku sitä juustonkin. Se on semmoista, mutta enemmän mä latken sen niinku makuna, että se olisi semmoista kermaista. Mutta ehkä se on kermajuusto sitten. Kyllä tää ihan on. Jos tästä nyt arvosanoja, niin kun tää, niinku, tää ei oo ihan, tää ei oo ihan kohillaan, mä en viittä, ei tuu taas sanoja suusta. Ei oo ihan 5/5. Mutta ja puolikkaa tai anneta, niin mun täytyy laskea kokonaisella numerolla ja siitä, niin kyllä se on sitten se 4/5. Nyt kolmonen on liian vähän. Jos puolikkaita olisi, niin no en tiedä. Se menisi kyllä vaikeaksi, koska tekisi mieli antaa jopa niinkin alhainen kuin 3,5, mutta aluksi mä ajattelin, että se olisi se 4,5, mutta
En mä tiedä, tää on jotenkin niinku, tässä ei oo suolaa. Ja sitten kun sanottiin, että tosta lihasta, niin ne on tommosia pieniä ruskeita. Ne vois olla ihan mitä tahansa, ettei tässä niinku maistu mitenkään erityisesti niinku mikään liha. On se sitten riistaa tai mitä tahansa elukkaa. Et se on semmoinen kermanen maku, kermanen, onko se sitten sitä kermajuustoa, niin se on niinku se, mikä sen maun tässä niinku oikeastaan tuo. Tai mikä tää tulee esiin. Kylläpäs nyt on taas jo tämmöstä analysoitu tässä, juu. Mutta joo, kyllä tää menee. Eli se lopullinen arvosana on 4/5. Tää tota, no eikä oo. Mä tiputan, kyllä mä tiputan 3/5. Kyllä se 4 on liikaa, kyllä se on, ei tää ei oo niin täydellistä. Mulla oli tähän vähän niinku isompia luuloja, mutta tota, tää on ehdottomasti heikoin näistä saarioisten tota, valmiskeitoista, mitä mä olen koskaan syönyt. Anteeksi, mä en oo sitä pinaattikeittoa vielä syönyt. Pitää ottaa se vielä testi jossain vaiheessa. Eiks niillä oo pinaattikeitto? Vai onko se sitten jonkun muun valmistaja? Mut kuitenkin kaikki ne muut on saarioisilla, mitä mä oon syönyt niistä, niin lihakeitto, jauhelihakeitto ja tota, siskonmakkarakeitto, niin ihan on 5/5, niin ne on ihan puhtaasti 5/5. Tää on heikoin. Ja muuten se kanakeittokin on tosi hyvä, mitä ne tekee. Siinä on maku kohillaan. Mut joo, nyt on jo yli 10 minuuttia analysoitu keittoa. No, en mä tiedä. Kai niitä huonommistakin aiheista voisi tehdä videoita, että tota, mennään nyt tälle. Täältä! Tähän!